Kaikille myydään sitä ajatusta, että elämän tärkein opiskelupäätös tehdään opintopolun yhteishaussa. Siis API keväänä, kun sä painat sen lomakkeen lähetä nappia. Mä en oo koskaan uskonut siihen. Mä tiesin jo 15-vuotiaana, että ratkaiseva valinta tehdään ennen sitä paljon aikaisemmin. Ja mä pelasin sen mukaan. Ihan tietoisesti. Mutta on yksi asia, jota mä en silloin tajunnut. Ja se on oikeasti alkanut vaivata mua. Se logiikka on oikeasti aika yksinkertainen. Se, mihin sä pääset sisään opiskelemaan, riippuu siitä, mitä aineita oot kirjoittanut ylioppilaskirjoituksissa. Ja tietenkin, mitä arvosanoja sait. Ja se, mitä sä voit kirjoittaa, riippuu siitä, mitä kursseja sä oot käynyt. Sä et voi kirjoittaa ainetta, jos sä et ole suorittanut sen pakollisia kursseja. Eli se ketju menee näin. Kurssivalinnat ratkaisee sun kirjoitukset. Kirjoitukset ratkaisee sun pisteet. Ja pisteet ratkaisee, mihin sä oot kilpailukykyinen. Ja se ensimmäinen vaihe, kurssivalinnat, se tehdään jo 9-luokalla. Mä tajusin tän jo silloin, tyyli jostain Suomi 24 keskustelusta. Ja sen takia mä otin heti ne aineet, joista saa eniten pisteitä. Mä otin pitkän matikan, koska mä tiesin, että siitä saa pisteitä moneen eri alaan. Mä valitsin fysiikan ja kemian. En sen takia, että ne on ne lääkisaineet, vaan siksi, että ne piti mahdollisimman monta ovea auki. Ja tän mä haluan sanoa nyt rehellisesti. Kukaan ei pakottanut mua siihen. Mä valitsin itse ne kurssit. Mä pelasin sitä peliä itse. Ja tykkäsin matikasta. Ja tiesin, että se oli fiksu veto. Mut mieti sitä hetkeä. Mä olin 15 ja mä tein jo kylmää strategiaa tulevaisuudestani. Enkä edes kyseenalaistanut sitä, koska se tuntui normaalilta. Ja yksi tärkeä asia. Kaikki ei tee näitä valintoja yhtä strategisesti kuin meikäläinen. Moni tekee silleensä, että ne valitsee ne aineet, mitkä kiinnostaa. Ja ehkä näin jälkikäteen mä toivon, että olisin ollut itekin semmonen. Mulla oli tapana täyttää koko lukkari niillä niin sanotusti pisteaineilla. Eikä sinne sitten jäänyt tilaa niille asioille, joista mä olisin todennäköisesti pitänyt. Esim. Aasian historiaa tai maantiedon kursseja. Kyllä mä ne pakolliset kurssit kävin, mutta ne on aika ympäripyöreitä. Se on se niinku optimoinnin hinta. Tosin mikä estää meikäläistä nytten vaikka mennä opiskelemaan niitä asioita. Ja nyt mä sanon sen, mitä puolet teistä on jo kirjoittamassa kommentteihin. Eihän se ala ole mihinkään lukossa. Voi mennä valintakokeella, voi vaihtaa myöhemmin. Ja se on ihan totta. Mutta tässä on semmonen kiinnostava mutka. Ne samat aineet ei auta ainoastaan todistusvalinnassa. Ne antaa myös aika ison etulyöntiaseman pääsykokeissa. Jos sä kävit fysiikan kursseilla, niin lääkiksen pääsykoe on helpompi. Tietenkin se riippuu siitä, että mitä teit niillä kursseilla. Mun tyttöystävä Helmi pääsi sisään lääkikseen valintakokeella ilman, että se opiskeli lukiossa ollenkaan fysiikkaa, joka on mun mielestä aika hurja suoritus, koska se pääsi vielä niinku ekalla sisään. Joten ei se mikään mahdoton etulyöntiasema kuitenkaan ole, mutta se on olemassa. Ja hauskintahan tässä on, että mä en ole ainut, joka ajattelee näin, koska tänä vuonna 2026 koko todistusvalinnan pisteytystä muutettiin. Ja yksi sen muutoksen tavoitteista oli vähentää lukion ainevalintojen painoitusta. Ja että se paine nuoremmilla helpottuisi. Ja sitten se ikä, missä vaiheessa nuo valinnat tehdään, se pysyy samana. Moi, mä oon Albin ja mä aloitan syksyllä 4. vuoden hammaslääkiksessä. Mä kirjoitin 2 laudaattoria ja 4 eksimiaa, niin sanotusti lääkisaineista. Mun vanhemmat ei koskaan painostanut mua tai tehnyt mun uravalintaa mun puolesta. Ja jos tää video puhuttelee sua, niin kannattaa harkita kanavan tilaamista. Se auttaa meikäläistä aika paljon, kun tiedän, että siellä on muitakin kohtalon tovereita. Enkä mä oikeastaan tiedä, että mitä tästä pitäisi päätellä. En mä voi sanoa teille, että älkää valitko niitä aineita, mistä pidätte. Koska kyllä mä kuitenkin tykkäsin niistä aineista, mitä mä valitsin. Vaikka ne oli niin sanotusti hakuoptimoituja. Mutta ehkä tää selittää sen yhden tunteen. Sen API-kevään paniikin, sen olon, että pitäisi jo tietää. Mun mielestä osa sitä on varmaan se aavistus, että sä tiedät, että jotain on jo alkanut muodostua, mutta sä et enää pääse käsiksi siihen hetkeen, kun se alkoi. Ja jos se muodostuva asia pitää edes vähän paikkansa, ehkä sitä voi kutsua kohtalon uravalinnaksi. Ja muistatko, kun sanoin silloin alussa, että on yksi asia, jota en silloin tajunnut? Tässä se on. Mä tavallaan optimoin sen kaiken. Mä pelasin peliä hyvin, mutta mä en edes alun perin ollut hyvä pitkässä matikassa. Siitä ensimmäisestä kurssista, joka oli yhteinen lyhyen matikan kanssa, mä sain 7. Ihan keskiverron. Mutta onneksi mä tajusin jo samana syksynä,
että pitkää matikkaa kannattaa opiskella jo kursseilla. Sitten vasta taidot alkoi kehittyä, kun keskityin ja panostin laskurutiiniin. Tuli pääosin 10, mutta vektorikurssista tuli 9 ja siitä mä syytän koronaa. Me oltiin siis kokonaan etänä, mutta se on asia erikseen. Tämän mä tajusin vasta hiljattain, että 15-vuotiaana mä en valinnut mun alaa, vaikka se joskus tuntuu siltä. Mä valitsin sen, kuka musta tulee. Mä en kadu sitä, mihin mä päädyin. Päinvastoin, tää tuntuu enemmän kuin oikealta meikäläiselle. Ja jos sä oot juuri siinä tilanteessa, ette tiedä minne mennä, niin mä en voi sanoa, että mitä suuntaa seurata, mutta mä voin sanoa, että sä et oo myöhässä. Ja ettei se valinta ole koskaan niin lopullinen kuin miltä se tuntuu, koska iso osa siitä tapahtuu vasta, kun alat elää sen kanssa.